Moro! Aita, mitä mä teen? Mun on katkenut kiintoavaini. 13 millinen, niin katsotaan mitä mä keksin ja kaasupilli on tossa. Niin tutkitaan mitä tässä tulee. Lähtökohta on tässä lukkopihdeessä. Tarkoitus olisi tästä takoa jotain mielenkiintoista. Katsotaan mitä tästä tulee. Aloitetaan hyvä rauhallisesti. Tämä vetelää tavaraa, kun on tää lämpöön. Kokeillaan vähän pienemmällä vasaralla. Pitäis ahjo rakentaa, niin olisi mukava tehdä. Mukava tehdä, juu. Niin. Näitäkin voisi vähän paremmin siinäkin asetella, mutta tää on ihan testiluontoinen homma. Onks nyt sitten toinen päivä tammikuuta ja rouva on itse töissä, niin ajattelin nyt tulla talliin. Ja mulla on toi lisähappi tossa pyörätuolin takana, niin nyt kun tulenkaan tekee, niin ei voi käyttää sitä. Niin voi olla, että välillä otetaan vähän lisää voimahappea siinä. Hienosti se kyllä muuttuu, kun takomalla saa näitä erilaiset. Niin aikoinaan oli yhden seppämestarin pajalla useammankin kerran vähän vakoilemassa ja katselin, kun se tekee, niin nyt se tosin on Janakkalasta muuttanut pois, niin ei pääse niin helpolla sinne katsomaan. Pehmeitä on tavara, kun sille antaa lämpöön. Vähän turha hätäinen tuo iso pajavasara, minkä vaimo osti. Niin oli kyllä ihana, se osti toi mulle uuden pajavasara. Uuden pajavasaran, juu, kun mä hukkasin vanhan ja kiukuttelin. Otan noin pois, kun ei täällä, niin ei se niin paljon kolise. Vaimo osti mulle sen takia, että saa harrastaa, kun mitä pienempi vika, sitä isompi leka. Ei sentään ollut roppana forkettu tuulustia tää mitä nyt on, mutta ei tää kaukana varmaan niistäkään laadulla. Tämä pieni ahjo olisi kiva, että mistä saa
muutama hiile ja koksia siihen, niin et saa tämmöstä jotain pientä vänkkyrää tehdä. Pientä puukkoa yrittää tai rautanaulaa. Kun monethan on ensimmäisenä, että kun aletaan sepähommia tekee, että ensimmäisenä miakka niitä mallia, mutta se olisi, kun oppis tekee eka sen rautanaulankin, niin sekin on hieno, kun oikein seppä tekee niitä. Rupee jo vähän lukkopihdikin lämpeä, kun ei oo kunnon pajapihteä, heillä on pitkävartisen. Tää voi olla vähän yksi kertainen video tai yksi toikkonen, kun katsoo nyt mitä tästä tulee, niin mun piti toisella iPhonella tehdä tää, mikä on niinku tarkoitettu, että mä vaan kuvaan, mutta pistin päälle, niin no siinä oli jatku tyhjä, että oli jäänyttä. Mutta ei se aina mene niinku ihminen näin. Hyvä, että ei alkanut vasaraa lämmittää tuossa ajatuksessa, niin miettii liikaa. Tietenkin suojalasit, aurinkolasit olisi hyvä tummemmat, niin tässä nyt. Tai ensi kerralla sitten. Ensi kerralla sitten enempi juuri. Katsotaan. Nyt siitä alkaa tulee sitä muotoa, mitä mä haluan. Niin. Sitten olisi karkaisuvaihekin jossain vaiheessa, niin pitäisi tehdä, niin kun saa vähän eka muotoa. Thank you.
sarja on kova jätkä, kun mä en tiedä missä se on tällä hetkellä. Niin. Mutta joku kuka oikeesti tekee jotain taonta hommia, niin nehän nauraa tämmöteille, mutta sillä ei ole väliä, kun tää on harrastus. Harrastus juu tää. Siitä alkaa jo muotoutua, mitä mä teen, että siinä pikkuhiljaa. Kyllä tää on kovaa hommaa tällä keuhkovammaiselle tääkin, mutta tää on aina sängyssä makaamisen poistaa, niin sitten kun käsi tärisee, kun ripuletaan otenen orava, niin mulla olisi täällä R-karkella kaikennäköistä projektia kyllä, että no tarvitsi vaan aina väliä jeesikkiä, kun itse on rajoitteellinen näiden vammojen takia. Niin. Jossain kun löytyisi oikein lokomon toi alasi, niin se olisi enempi kuin 100 jänistä, mutta maksaa niin paljon, ettei ole meikäläisiä ainakaan noista eläkerahoista, työkyvyttömyyseläkkeestä ei ole varaa siihen, että niin tautinen hinta niille. Niin. Vanhat tuota lokomon alasimet. Kyllä niitä Kiina-alasimia saa paljon edullisemmin, mutta kun ei ole tällä hetkellä varuksia siihenkään, että niin paljon sairaala- ja lääkejuttuja. Nyt kun alkoi oma vastuu vuoden alusta, niin on taas menee siihen, että mitä näillä tekemisillä vanhoja romuja myymällä saa, niin se on melkein. Melkein sitten, että niitä yrittää. Tästä tulee eräänlainen veitsi, eli vähän niinku kirje veitsi, että saa kirjeet auki. Niin.
Semmonen idea tässä oli. Oli juu. Meinaa olla vähän lämmintä taravata. No, ottakaa ihmeessä, kommentoikaa näitä höpö-höpöjuttuja ja sitten Rane Tupekeijo Peltomäki, niin Facebookissa löytyy. Tupekeijo on siitä, kun tykkää keijoilla, eli siitä lempinimi Keijo ja sitten tää Tupe tuli tässä vaan aivopierun. Vielä kun oppisin noita videoita vähän editoimaan, niin tää olisi paljon mukavampi, niin saa turha pois ja jatkettua sitten, että on kaikilla kevempaa. Vähän se on lämmin. No. Eli mä tuun vähän likempää näyttää. Tässä on niinku 13 millin avain. Vähän pistän kättäni. Siitä on tuo lenkkipää ja sitten missä mulla on pihdi kiinni, niin terotetaan, kun se on sieltä leveämpi ja ohkaisempi vähän, niin täältä tulee terä siihen. Terä siihen, että seuraavaksi olisi nämä karkasut sun muuta. Mä aika vähän varmaankin hion tätä muotoa sun muuta. Muotoa, niin saa siinä. Mutta okei, tää tässä pikkuhiljaa, niin katsotaan mitäs mulla olisi, että käyttää karkasussa nestettä. Jos käytetään vaikka tuo. Miten saanko? Noin. Niin mä laitoin jonnekin ton
sytytin hässäkäänkin, mutta mihinkä mä näin nyt siitä kiipattiin. Tää on vähän tämmöstä on näin. Tää teline ei kaikista paras, kun se ei ole säädettävä, ei ole montakaan. Toista päästä kiinni. Ai ai. Sitten pitää katsoa joskus ihan kun se on viimeistelty, että muuten tulee tällä hetkellä liian pitkä video, kun yrittää tehdä kaikkea mahdollista ja ei osaa niitä, että jos pistää pauselle, niin ei osaa jatkaa niitä. Mutta eiköhän niihinkin joku ohjelma tietokoneella, että pitäisi oppia helpolla. Noin. Jeps. Nyt sitä olisi vähän karkastukin siinä. Perkele. Elikkä tän näkönen, siinä on niinku terä tulee tähän, että hiotaan, niin ihan
hauska katkeneesta 13 millin kiintoavaimesta, niin tämmöten mä nyt sitten hätäpäissäni tein, että ihan kivan näköinen. Vielä kun sen kiilottelee tollain, niin mä voisin ottaa toisen videon sitten, että missä on, kun se on valmis, niin tehdä, niin ei mitään. Tupeke ei lopettaa täältä R-karakelta tällä hetkellä, niin hei hei.